Traba maga selkä ruoto, maksa pernas kruudailee. Sais pastiga shagga muoto, mut joutu ilman luudailee. Joskus täytyy puden chittaa, en mä enää os kabari. Tekis mieli divas pittaa, mut siihen tarttees labari. Ei oo pyrkää pyönä hynää, yeah. Ei oo piiruutista. Ei oo pyrkää pyönä hynää. Ennen kondis oli kutas, kavois vilto lufannu. Nyt ei klapit enää futa, on kaiken kurkkuus kuflannu. Mökkrään ellen skruuda sassin, tai jos sais ees dokata. Pitäis hittaa jostain massii, mut keltä hannaa frogataan. Ei oo pyrkkaa pyönä hynää, ei oo piiruutista. Ei oo pyrkkaa pyönä hynää, se rusinaksi kutistaa. Siplaan sama rundi on skulannu ja skragannu. Enää kartsan kundi on hivannu ja fragannu. Turras viida takas gamlaan enää hittää jensä. Paneen sille viettävä analyysi, päätty tehdä. Vielä, huomioon. Okay. Hei, peli päättynyt vähän katkeraa tappia. Joo. Mitä fiiliksi? Kiva ottaa päähän hävitä aina. Oli ja me oltiin 5-4 siinä ja mä ajattelin, että eihän tätä voida enää tössiä, mutta... Niin se vaan on, että ajatus liikkuu, mutta jalat ei. Näinhän se väli menee. Mutta ihan siis hyvä henkinen tapahtuma ja varmaan niin kuin hyvä tarkoitus se meni. Mutta kyllä se ärsyttää hävitä. Et ei saisi. Kyllä niilläkin alkoi vähän jo siitä, että italiano rupesi niin kuin helta keittää. Mä olin itse asiassa varma, että tämä menee rankkareilemaan. Niin mäkin ajattelin, että olisi voinut mennä, mutta mulla oli jo kikka viritettynä. Oikeasti, mikä se oli? Voiko se paljastaa? En mä voi katsoa, kun sitten joku seuraava kerran, kun me pelataan tässä legenden joukkueet vastaan. Ne katsoo kuitenkin kaikki päätty TV:tä. Totta. Sama italiaksi. Osaatko päätty TV, no. Poilok nees. Hei, joku suuttu ihan varmasti. Joo, ihan varma. Mut hei, no en mä tiedä, mene vaan. Hei, mulle tää oli hienoja pelaa näitä suomalaisten pelaajien kanssa. Se oli mulle isompi kunnia, kun katon tuota Peltsikin kroppaa mieletä. Siis aivan huikeeta jalkapallovihdettä. Peltsi! Joo, Peltsi tänne haastattelu. Niin ja se on yhtä huikea ja tietenkin se, että sai pelaa hyvin vastustajia vastaan, se oli siihen niin toinen juttu, mutta niin mulla niin kuin isompi juttu oli pelaa näitä meidän omien jätkien kanssa. Ja ihan itse... mukava tapahtuma. Oli. Hyvä henkinen tapahtuma, niin pitää. Hei, thanks. Kiitos. Ei oo pyrkkaa, ei oo pyrkkaa, pyrkkaa pyörää hynää. Ei oo pyrkkaa, ei oo paluu, ei oo pyrkkaa, ei oo massi. Ei oo slavaa, ei oo pyrkkaa, ei oo latti, ei oo pyrkkaa, ei oo mani, eikä jeni. Ei oo pyrkkaa, ei oo hillo, eikä tänkkä, ei oo moitsi, eikä vanhi. Aika sanoa, että katkera tappio, että harmitti kovasti. Mitäs sulla? Kyllä se totta kai. Tappio on aina tappio. Kun kentälle mennään, niin sillä lähdetään voitosta pelaamaan. Ja kuitenkin se on omissa käsissä, mutta tämä on sitä. Kyllä se ero itselläni se suomalaisen jalkapallon osaamisessa on. Että kun ne pääsee paikkoihin, niin tekee varmasti. Että kyllä siinä nähtiin kauniita pehmeitä kosketuksia, mutta kyllä mekin pelattiin hyvin, ei sitä voi sanoa. Kyllä. Joo, ja mä katsoin tuossa, niin säkin olit pari kertaa laidalta menossa läpi, mutta vähän syöttö viipyy. Syöttö jäi vähän viipymään, että ehkä se olisi, sanotaan silloin aikanaan, että kaikki muistaa, tai itse muistaa, että nuorena se olisi varmaan lähtenyt nopeammin. Ehkä mä olisin harhauttanut ne pari kundia vielä siinä, että tiesin omat kykyni siinä vaiheessa, että järki mukaan ja helppo syöttö vaan omille. Kyllä, hyvältähän se näytti. Mutta onko meillä oikeastaan mitään järkevämpää kysyttävää? No, ehkä me päästään sinut suihkuun. No joo, mutta sen mä voin sanoa, että jalkapallo on mun evergreen. Kato, se on varma. Fudissa on sitä aina. Joillekin on levyt ja muut, mutta mulla on fudissa evergreen. Kyllä. Hei, kiitos. Oli mahtavaa nähdä sinut pelaamassa. Kiitos. Pyrkkaa pyönä hynää. Ei oo pyrkkaa. Ei oo pyrkkaa. Pyrkkaa pyönä hynää. Ei oo pyrkkaa. Ei oo paluu. Ei oo pyrkkaa. Ei oo massi. Ei oo mani eikä jeni. Ei oo pyrkkaa. Ei oo hillo eikä tänkkä. Ei oo moitsi eikä vanhi. Ei oo piiruu. Ei oo himaa. Ei oo slotti. Ei oo pilta eikä shakka.
No niin, vähän katkera tappio tuli tuosta. Aika sanoi jo, että otti koville. Pitäisi näin valmentajan näkökulmasta? No kyllä se otti sillä tavalla, että johdettiin niin pitkään. Ja sit kun peli oli vielä tasan, niin siinä oli vähän sellainen maku, että tyydytäänkö siihen, niin kaikki oli sitä mieltä, että ei tyydytä, että voitosta pelataan. Ja se vähän kostautui, että ei siinä mitään. Mutta hyvä tasoinen ottelu ja molemmilla joukkueella oli hyviä pelaajia kentällä. Ja mikä parasta, niin mahtava määrä yleisöä. Tai mä en tiedä paljon täällä oli, mutta tuntui ainakin, että oli paljon yleisöä. Joo. Tämä saattaa tulla vähän liian nopeasti tässä matsin jälkeen, mutta osaako sä heittää mitään tiukkaa analyysiä, että peliosa-alueita tässä nyt oli sitten huonompaa kuin vastustaja? Ehkä puolustaminen oli sitten, että vastustaja puolustui niin kuin italialainen tekee sellaisen katenation siihen ja nopealla vastaiskuilla. Se oli tänään purevampi pelitapa. Okay. Mitä pitää parata seuraavaa vastaavaa? No ei muuta, nyt on vuosi aikaa taas harjoitella, jos olisi järjestää ensi vuonna samanlaisen tapahtuman tai ketkä tämän nyt järjesti sitten, niin sitten vuoden päästä pojat on toivottavasti vähän paremmassa kunnossa. No niin, näytti ainakin, että oli ihan hauskaa pelailla, eikö? No jalkapallo pitää olla aina hauskaa ja iloista ja leikkiä ja riemua. Ja niin tietenkin harmittaa tappio, aina harmittaa tappio. Ja mä elätin jo toiveita siinä yhdessä vaiheessa, mutta sitten näin jälkeenpäin mä kuulin, että sitten vieri oli sanonut vaihtopenkille, että meillä on hävitty yhtään matsia eikä hävitä tätäkin. Se oli yhtäkkiä 6-4. Mutta nautin suuresti. Joo, tosiaan pientä triksiäkin tuli, tai temppuja tuli välissä, että oliko ajatellut etukäteen, että pitää vähän viihdyttää yleisökin? No kyllä se tulee niin osittain varmaan sitten siitä menneisyydestä ja Kai Palmanin muistosta 60-luvulla, joka viihdytti yleisöä, mutta sitten niin tehdystä toistosta, että kyllä ne tulee alitajunnasta aika paljon ne kikat, ja kun tulee tietynlainen pallo, niin kyllä se lähtee hakemaan sitä temppua, ja toki oli tietenkin näissä jossakin tempuissa on aina semmoinen moraalinen kysymys, että niin kun pallo laittaa paidan alle, niin voisi viheltää kyllä vapaa potku. Mutta onneksi on aina ollut tämmöisiä ystävyysiä tämmöisissä legendapeleissä sekä vastustaja että erotuomarit ymmärtäväisiä. Aivan. Eihän tämä niin vakava henkinen peli kuitenkaan loppauksessa. Hei, sä olit kapteeni vielä. Mitäs näin, kuka antoi sulle tämän kunnian? No siis toi Muuri sen Ana antoi ja se oli mulle niinku kyynel tuli silmä, että mä en ole ikinä ollut kapteenina ja jotenkin, mä oletin sitten Peltsititkin joukkueen vanhimpana, mutta se oli mulle herkkä hetki ja mä oon ollut yhden kerran aikaisemmin Suomen A-maajoukkueen mukana kapteenina, eli silloin pelattiin Hertha Berliiniä vastaan siinä legendaarissa surullisen kuulossa Berliinin olympiastadionissa matsia. Meidän kapteeni ikäläisen Jukka taisi loukkaantua, niin Kuusalan Marahuus sitten tämän Aatikille se kapteenin nauha. Ehkä mä olin sen tyylinen persona, että ei ihan kapteeniksi sopinut, mutta tänä päivänä elämä on rauhoittaa. Mitä sä mielestäsi johdit tuota joukkuetta, että oliko se ihan omalla esimerkillä tänään? En mä varmaan, kyllä me meidän esimerkit ja johtamiset tuli aika pitkälle näiden aina niin nöyrien pelaajien. Mä sanon tämmöiset niin kuin Hyryläisen Nakit ja Rissasen Kajeet ja Kossu Helinit ja kyllä joukkue vaatii tämmöisiä tyylisiä kavereita, jotka luudaan niin kuin ja jaksaa tsempata meidän vähän luovien ja ehkä joskus laiskojenkin pelaajien edestä. Aivan. Hei, sen verran pakko kysyä vielä, että ennen matsia oli juttu siitä, että sä olit 15 kiloa laihduttanut tätä varten. Oliko se 15 kiloa? On joo. Jatkuuko projekti vielä eteenpäin? Mikä on tavoite? Tavoitteena on 15 kiloa lisää ja sitten banaali kuiskut, että tarvitteko jakajaa tuolle Gunhille ja Forsellille? En mä tiedä, siis mikä on tuonne nyt yksi tuommoinen taiteilija mahtuu sekaan. Olisi ihan kiva, mutta ehkä se totuudellisuus on, kun hän nauttii tästä loppuelämästä. Ja nyt on saanut uuden kipinän. Toi kutsu, mikä tuli sitten Riihilahden Akilta, niin se oli mulle niin merkityksellinen. Niin siitä sai semmoisen kipinä ihan omaa leikkimiseen. Siis heittää vaan palloa tuolla kentäthän on. Mä menin eilen keskuskentälle aamulla 7, niin se oli typö tyhjä, vaikka on kesälomaa. Ja ne on ihan loistavia kenttiä. Pääsee siis maan pääsarja korkeammalle tasolle kentälle, KuPSin kentälle treenaa ja yksin. Ennen vanhaan me täällä oltiin ja täällä oli aidatut ja lukitut nurmet. Ja jos mentiin kentälle, niin vahtimestari Julius Korander, niin se oli haulikko siellä ikkunassa. Ei ollut mitään saumaa päästä.
Hei, kiitti. Mä päästään sut. Päästään sut suihkoon. Aina ilo nähdä. Hyvää kesää. Kaikille tsemppiä.